Käy. DJ Susipaska ja Apina kävivät vähän autokaupalla ostamassa prätkiä, mutta koska firman budjetti on rajallinen, niin jouduttiin pikkasen himmailemaan tämän toisen kanssa. Meillä on siis upea Honda tässä vasemmalla ja sitten tämmönen Kiinapaska tässä toisena. Että nyt vedetään sitä pitkää tikkua ja katsotaan, että kumpiko menee kummalle. Tervetuloa jätkät ja tosiaan suoritetaan menopelien arvontaa, eli tosiaan lyhyemmällä tikulla lähtee sitten tää Kiinapaska ja pitkällä tikulla lähtee tää Honda tästä. Ootteko te valmiit? Noniin. Noniin. Se on selvä peli, eli Apina, ole hyvä, sä saat tuosta ton pienemmän ja Susipaska vetelee sitten Hondalla. Ei muuta kuin koneet käy. Apinaa korjataan, apinaa pumpataan. 31. päivä tätä kuuta, se on Halloween. Massiiviset Halloween-bileet Exitissä, Meitsi on levyissä, meininki tulee olemaan hysteeristä. Ja hei muista, paras puku palkitaan ja paras puku palkitaan matkalahjakortilla. Joten ala jo nyt miettiä mitä vedät päälle, Exitissä nähdään. Apinaa korjataan, apinaa pumpataan.